Hei Mikko, mitä kuuluu? Hei Anna, ihan hyvää, kiitos. Entä sinulle? Ihan hyvää. Kuule, mulla on yksi idea. Haluaisitko lähteä Pariisiin? Pariisiin. Oho, kuulostaa hyvältä. Milloin? Ehkä ensi kuussa. Mitä mieltä olet? Vau, ensi kuu voisi sopia. Kuinka pitkä matka? No, ehkä 5 päivää. Ei liian pitkä, mutta tarpeeksi aikaa. Joo, hyvä idea. Mitä siellä tehdään? Mä haluan nähdä Eiffeltornin ja syödä ranskalaisia croissanteja. Haha, totta kai. Mä haluan mennä Louvreen ja kävellä Montmartrella. Kuulostaa täydelliseltä. Varataanko lennot yhdessä? Joo, sopii. Mä voin katsoa hotelleja samalla. Loistavaa. Tämä tulee olemaan niin hauskaa. Jep,